Joo, mukava tulla käväsemään teidän päätösseminaarissa. Tämä on tosi tärkeää asiaa, tämä työn tekemisen kulttuuri ja siihen liittyvä kehityskuva. Kyllä me kaikki se tietysti tiedetään hyvin, että se tulos, joka sotessa tehdään, niin se on ammattilaisten hyvin pitkälle aikaan saamaa. Että jos meillä olisi sitä osaavaa ja hyvää työvoimaa siellä, niin ei me päästäisi sellaiseen prevention ja hoitotulosten lopputulemaan kuin mitä tavoitellaan. Ja siinä mielessä niin on tärkeää, että pysytään hereillä. Mä kävin tuossa, olisikohan tässä 3 viikkoa aikaa, tuolla Turkmenistanissa oli semmoinen WHO-euron kokous, joka käsitteli tarttumattomia tauteja. Ja se WHO-euro, muistaakseni siihen kuuluu 58 maata, jotka sisältää siis muutakin kuin Euroopassa olevia maita. Ja Turkmenistanin pääkaupungissa oli tämmöinen kokous, joka oli tämmöinen high level, eli tarkoitti, että se oli niin ministeritasoinen kokous. Sattuneesta syystä noin 3 viikkoa sitten niin Suomesta ei löytynyt ministereitä, jotka olisi ollut sinne sitten niin kuin lähdössä. Niin minä sitten parin asiantuntijakollegan kanssa tältä THL:stä menimme sinne sitten Suomen edustajiksi. Oli hätkähdyttävää niin kuin huomata se, että kuinka paljon Suomea referoitiin kaiken näköisissä seminaariesityksissä ja Suomen esimerkkejä ja kokemuksia käytettiin hyvinä malleina muille maille siitä, että kuinka väestötasoisesti hyvinvoinnin ja terveyden hyvin tuloksiin voi päästä. Siellä viitattiin siihen, että se vaatii totta kai järjestelmän, jonka pohjalta sitä koko väestölle kyetään sitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyötä tekemään. Se vaatii hyvät ja osaavat ammattilaiset, jotka ovat motivoituneet työhönsä. Tuossa puhutaan tuosta eettisestä perustasta, niin sitä voi jäädä miettimään, että no okei, siinä varmaan on tällaisia ihmisarvoa, oikeudenmukaiseen, yhdenvertaisuuteen liittyviä näkökulmia tuossa eettisyydessä, mutta voisi siinä olla vielä joku rippaus tällaista vanhaa pohjaakin kuin vaikka niinku kutsumustyö. Sitä sanaa ei paljon enää nykyään käytetä, mutta kyllä varmaan niinku useimmat sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaiset hakeutuu kuitenkin sinne kenttään sen takia, että ne työt on mielenkiintoisia ja niissä on mahdollisuus henkilökohtaiseen kehittymiseen ja hyvään yhteistyöhön kavereiden kanssa ja voi auttaa ihmisiä. No, se jatkui se kuvio sitten sillä lailla, että kun tarttumattomista taudeista oli kysymys, niin tietysti me kaikki tiedetään, että edelleenkin meidän kansanterveydelliset ongelmat liittyy aika pitkälti sydän- ja verisuonisairauksien riskiin ja sitä kautta sitten diabeteksen ja dementian syntymiseen, jotka on parin, kolmen, 40 vuoden aikana Suomessa niin siirtynyt huomattavasti myöhempiin ikäluokkiin ne sairauksien puhkeamiset ja moni seniori tänä päivänä Suomessa elää hyvää ja toimintakykyistä vanhuutta, jossa me sitten tietenkin toki tunnistetaan sitä isoa taakkaa, joka tulee siitä, että ihan kaikkien vanhusten asiat ei sitten siellä varsinaisessa hoivavaiheessa kuitenkaan ole sillä tolalla kuin pitäisi. Se pohja, joka meillä on ollut tällaisena niin kuin kansanterveystyön kautta syntyneenä, niin se on valtavan hieno esimerkki muulle kansainväliselle yhteisölle. Ja mulle ainakin niin kuin kertoo siitä, että meillä olisi niin kuin siinä aika hyvä pääoma, jota pitäisi pitää myöskin kunnossa. Ei me olla edelleenkään Suomessakaan siinä tilanteessa, etteikö meillä olisi hyvinvointiin ja terveyteen liittyviä ongelmia ja riskitekijöitä, joita ei voisi parantaa ja saada paremmalle tolalle. No sitten meidän sote-ammattilaisten kylkeähän on tullut niin kuin tietyllä tavalla muitakin kavereita. Et puhutaan niin kuin tällaista hyvinvointialaa ja kaikkea personal trainereita ja me halutaan mielellään ottaa tietysti niin kuin mukaan vaikka nuorisotoimeen tai opetus
toimeen niin kuin siihen työhön, jota me tehdään ihmisten hyvinvoinnin ja terveyden hyväksi. Siinä työssä on sitten kuitenkin tärkeää, että sote-ammattilaiset ei liiaksi, niin kuin, mun mielestä olisi tärkeää, että ei käperrytä liiaksi tietyllä tavalla niin kuin korjaavan toiminnan kenttää. Et jos meidän niin kuin perusterveydenhuolto jatkossa niin kuin keskittyy enenevästi vaan hoitamaan sellaisia asioita, joissa ihmiset tulee jonkun oireen tai jonkun jo puhjenneen sairauden kanssa niin kuin asioimaan ja hakemaan niin kuin hoitoa ja lähetteitä, niin silloin me ei enää kohdatakaan niin kuin ihmisiä siellä päässä ja siinä aikataulussa, jossa voidaan puhua varhaisesta niin kuin tuesta ja ennakoivuudesta ja niin edelleen. No sitten oikeastaan, kun mä puhun niistä kavereista, jotka on tullut niin kuin sote-ammattilaisten kylkeen, niin sehän on ollut tietysti ilahduttava kehitys, että aika pitkälti siihen on tullut ihminen itse, potilas tai asiakas. He ovat paljon osallisempia tänä päivänä niissä omissa hoidon ja tuen prosesseissa kuin mitä ennen. Siihen liittyy paljon yhteiskunnallista muutosta, siihen liittyy tasa-arvoa, siihen liittyy ammattiroolien niin uudenlaista hahmottamista. Mutta sitten ennen kaikkea siihen liittyy se, että ihmisillä on tietoa, taitoa, motivaatiota olla itse oman hyvinvointinsa ja terveyden päätöksentekijä ja treenaaja. Ja me sitten ammattilaisina ja muina tähän kenttään kuluvina henkilöinä tuetaan sitä. No sitten yksi kehityskuva tietysti, mikä kans on tapahtunut, on se, että niihin aikaisempiin aikoihin verrattuna, niin sellainen tietynlainen generalistisuus on vähän kadonnut. Et me on viety koko ajan niin kuin enenevästi ja kapeampia osaamisia niin sanotusti etulinjaan. Ja sit me on niin kuin samalla jouduttu siihen tilanteeseen, että meidän täytyisi tietää entistä enemmän, että mitä se naapuri tekee. Ja varmaan johonkin 30 vuoden takaisin aikaan, niin meillä on niin kuin vaikka jo pelkästään sote-professioitakin niin kuin lukuisa joukko, siis ammattinimikkeitä, niin niitä on valtavan paljon enemmän. Siinä on ehkä kadonnut tiettyä hyötyä, joka saadaan niin kuin pysyvistä hoito- ja asiakassuhteista. Tulee vaihtuvuutta. Me on nähty, kuinka niin kuin hankalaa se vaihtuvuus on hoivatyössä, jossa pahimmoillaan saattaa olla, että kuukauden aikana ikäihmisen luona käy 50-60 eri ammattilaista. Sitten me mennään tuonne Butzorkkiin katsoa, että miten hollantilaiset hoitaa sitä hommaa vähän niin kuin pienimuotoisemmalla organisoinnilla. Eli ikään kuin sitten niin kuin insinööritieteistä tai tuotantotaloudesta syntyvät opit ei niin kuin kaikilta osin oikein pure niihin tavoitteisiin, jotka sitten tässä sote-kentässä nimenomaan hoito- ja hoivatulosten näkökulmasta on asetettu. Ja siinä on niin kuin tällä COPE-hankkeella on ollut, vai COPE, miten te sanotaan sitten, mutta mä jotenkin kuvittelin, että se tulee tästä sanotaan coping. On pitkä historia. Okei, no niin, ei mennä siihen. Mutta mun mielessä se nyt olkoon vaikka sitä. Eli että kuinka me niin kuin taklataan, klaarataan, menestytään tulevaisuudessa niissä tehtävissä, jotka meillä sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisina on. Ja siihen liittyy paljon muutakin kuin se pelkkä niin kuin profession vahva osaamisydin, sosiaalisina taitoineen, yhteistyökykyineen, motivoitumisineen ja niin edelleen. No sitten ehkä kun tämä oli tämmöinen niin kuin ajankohtaista, niin mä sitten vielä ehkä lopuksi tähän henkäsen sen, että kun mä katsoin tämänkin hankkeen niitä alkutaipaleen kuvioita, niin se oli aika tiukasti jotenkin niin kuin liimattu myöskin niin kuin sote, oliko se nyt sote- ja palvelurakenne murrokseen tai jotain näin. Ja paljonhan puhutaan niin kuin työn murroksesta ja sitten mä huomasin, että puhutaan myöskin työn purskeinen työ, pirstaloitunut työ tai rakenne. Eli ne vähän samat termit, niin niitä käytetään sekä tuohon niin kuin tavallaan tuohon järjestelmätasoon, että sitten niin kuin yksittäisenkin ammattilaisen työhön ja niihin työprosesseihin myöskin, joita sitten yhdessä tehdään.
Ja se on mun mielestä niin kuin sikäli mielenkiintoista, että ja korostaa tietyllä tavalla sitä merkitystä, ja nyt mä palaan siihen, mitä ihan aluksi sanoin. Eli että suomalaisen hyvinvointi- ja terveysalan kehityksen perusta on ollut järjestelmällisyys. Ja nyt kun me mennään sitten monettakohan tuotantokautta tähän soteen, nyt sitten ollaan niin kuin menossa juuri näinä päivinä, niin itse pidän tosi tärkeänä, että järjestelmällisyyttä sieltä taustalta ei pitäisi kadottaa. Muuten me ei saada sellaista niin kuin public health-työtä ja informaatio-ohjauksen vertaiskehittämisen kautta tapahtuvaa toimintaa aikaiseksi, jos meillä ei ole niin kuin järjestelmä taustaa siellä pohjalla. Ja nyt sitten hallituksen muodostaja on kutsunut puolueet koolle. Jos katsoo siellä nyt koolla olevan porukan niin kuin linjauksia sote-rakenteen ideasta, niin oma veikkaukseni kyllä on, että kyllä siellä tästä järjestelmätasosta huolta pidetään. Ja tarkoitan siis sillä sitä, että uskoisin tulevankin hallituksen asettavan itselleen tavoitteen siitä, että se nykyistä selvästi pienemmän lukumäärän järjestäjiä tullaan muodostamaan. Ja siinä mielessä palaudutaan kyllä niin kuin siihen samaan tematiikkaan aika vahvasti, joka on nyt ollut tässä kuitenkin parilla sote-tuotantokaudella, eli menneellä ja sitä edellisellä hallituskaudella esissä. Ja sitten kun siihen samalla yhdistetään tämä meidän voimakas väestörakenteen muutos, jossa on toki polarisoitumista sen ikärakenteen kautta, mutta siinä on myöskin polarisoitumista alueellisesti. Jos katsoo tuolla Twitterissä Timo Aron karttoja, niin sieltä aika äkkiä huomaa sen, että missä päin Suomessa niin kuin väki vähenee ja missä se kasvaa. Ja tällä on merkitystä sitten niihin tarpeisiin, joita kullakin alueella väestöllä on. Toisaalta sitten tulee kuormaa myöskin, että kun kaupunkimaisille seuduille kertyy uutta väkeä, ne ongelmat on vähän erilaisia siellä vähenevässä väestössä ja kasvavassa väestössä. Maahanmuuttajien tilanne ja asuminen eri puolilla Suomea on aika erilaista lukumäärältään ja osuudeltaan siitä koko porukasta. Ja sitten kuitenkin niin kun pitäisi pystyä huolehtimaan riittävän integroituneesta toiminnasta, siitä yhteisestä viitekehyksestä, jota sitten ammattilaisten kanssa sen yhteisen eettisen pohjan kautta tehdään. Ja nämä asiathan pitäisi saada aika vahvasti sisään myöskin jo sitten niin kuin sote-ammattilaisten koulutukseen. Ja sitten teissä on varmaan paljon esimiehiä ja asiantuntijoita, jotka sitten niin kuin pystyy sitä samaa teemaa viemään eteenpäin siellä työpaikoilla ja perehtymisessä ja johtamistyössä. Nämä on äärettömän tärkeitä asioita senkin takia, että me saadaan sitten myöskin kuitenkin sen hyvän ja tuloksekkaan työn kautta esille asioita, jotka tekee sitten suomalaisesta julkisrahoitteisesta sosiaali- ja terveydenhuollosta myöskin niin kuin mahdollisimman tuottavan. Eli meillä on niin paljon sitä vanhenemiskuormaa, että se ei oikein tule kysymykseen, että pienenevät suomalaiset ikäluokat, syntyviskin pienenee tässä. Tosin me nyt ei ihan nyt syntyneitä vauvoja heti kyllä töihin saada. Mutta ei se voi mennä niin, että suurin piirtein kaikki suomalaiset nuoret menisivät töihin niin kuin julkisrahoitteiseen soteen. Että siinä mielessä kyllä niin kuin innovaatioita, kekseliäisyyttä tarvitaan ja tarvitaan uudenlaisia ikäihmisten asumisratkaisuja. Tarvitaan hyvin kehittyviä, helppokäyttöisiä, digitaalisia palvelukanavia. Ja jos ei se nyt se sote-ammattilaisten työ välttämättä niin kauhean purskeiseksi muodostuska kuin jossain muissa hommissa, niin asiakkaat voi ruveta käyttäytymään purskeisesti, kun niillä on itsellään niitä 24/7/365 yhteyksiä erilaisiin palveluihin digitaalisesti. Tämän tyyppisiä kysymyksiä ammattivaatimuksien ja henkilöstön niin kuin perehdyttämisen, osaamispohjan varmistamisenkin kannalta se järjestelmällisyys ja riittävän suuret järjestäjätahot on
minusta välttämättömiä. Ja siksi pitää katsoa kyllä riittävän pitkälle tulevaisuuteen, ei vain ihan tähän huomiseen ja edes lähivuosiin. Ja tässä on paljon tehtävää. Mä veikkaan, sitten ehkä kesäkuussa tai milloin se nyt tässä varsinaisesti hallitus nimetään ja muuta, niin 4 vuotta on kuitenkin aika lyhyt aika siihen, että saataisiin megalomaaninen iso järjestämisen niin kuin muutos voimaan. Voihan se olla, että ne lait ja muut sieltä syntyy ja tehdään rauhallisesti se työ, jolloin samaan aikaan täytyy käynnistyä hyvin johdonmukaisesti ja toivottavasti myöskin taloudellisesti tuetusti ne toimet, joita voidaan tehdä siellä toiminnoissa jo nyt. Onneksi tämän soten tämmöinen purskahtelu ja sitten taas sammuttaminen ei ole johtanut siihen, etteikö kehittämistä työpaikoilla ja toimialalla olisi paljon tehty. Mutta siinäkin kohtaa on kyllä minun nähdäkseni korjausvelkaa. Se kehittäminen olisi ollut toisenlaista, jos meillä olisi ollut selvä tie, että miten tämä järjestäminen, johtaminen ja rakenne etenee. Tässä puheenjohtaja tämmöisiä ääneajatteluja. Heittäkää joku kommentti tai kysymys, jos mieleen sellaista tulee.